No niin, huomenta vaan, että nyt olisi perjantai. Tässä olisi enää kaksi kunnollista päivää. Ja sitten olisi syntymäpäivätkin. Mutta ei siitä sen enempää, mutta niin. Kun tässä jo vähän on semmoinen kutina, että tuleeko tästä pyöräilystä yhtään mitään. Meikäläisille ei ole vieläkään mitään hajua. Että mistä pyöräilee, että miten pyöräily lähtee Tampereelta, ei mitään hajua. Että kyllä sitä aika rykäse tulee sitten. Ja kun näistä pitää pieniä paussia pitää, niin laskettiin tossa, että mullakin kestää, kun mä sieltä kotiin tulen. Niin ainakin menee 12. Kello 12, kun mä oon kotona, ainakin. Tai voi mennä pitempäänkin. Että kyllä siinä pitkä päivä tulee. Ja pitkä päivä tulee sit, jos multa juomat loppuu kesken siinä viimeisessä etapissa, mikä on Hämeenlinnasta Lempäälän 63 kilsaa noin, kun se oli. Niin sit kun loppuu juomat ja kaikki, niin siinäpä sä oot sitten, kun voimat on loppuu. Niin siinä sitten oot. Et sekin kaikki pitää ottaa huomioon, kaikki tämmöset. Että tämmönen juttu, että katsotaan nyt, miten se lähtee, että vai oliko tää ihan farssi tää koko fanipyöräily. Mutta ei siitä sen enempää, että katsotaan nyt, mä yritän katsoa reittiä, mihin sitä sitten, että tehdäänkö lyhyempi pyöräilymatka vai miten tässä mennään. Mutta ei muuta kuin, onko sinun, ne jotka lähtee mukaan, niin onko jännitystä? Meikäläisellä on ainakin se kutina, että mitä tästä tulee. Tuleeko tästä yhtään, mitä voi, loppuuko voimat keski. Pääsee puoleen väliin ja sitten on ihan finaalissa. Sitten tulee ylikunto. Tai kroppa sanoo, että enää ei pyöräillä. Mutta katsotaan nyt, miten se menee. Mä yritän katsoa sitä reittiä, mistä miten se lähtee ja mitä pitää mennä ja tuommoista. Mutta en tiedä, mitä tästä tulee. Mutta ei tässä sen kummempaa. Hyvin on päivät mennyt tässä. Ja joo, tossa on kysytty tosta meikäläisen siitä Nikon Coolblix V100. Miksi mä sen hommasin? Mä hommasin pahan vaan. Ja sitten meikäläisen GoPro, niin akku on paskat. Siinä on akut paskat GoPro Hero 3 BlackBerryssä, siinä on ollut aina akkuvikaa. Vaikka kuinka astaisi uusia akkuja niin saatanasta, niin silti se akut ei kestä mitään. Neloseen, ne teki kun nelonen tuli, niin ne teki neloseen heti, että akku kestää pikkusen paremmin. Ja mä en tiedä miten vitosessa akku kestää, mutta ainakin nelosessa kestää akku tosi hyvin. Ja sitten kun kolmosessa on se just se, siihen käsilaitteeseen tai kaukosäätimeen saa yhteyden, fifi-yhteys, ja sitten sen saa sinne puhelimeen. Niin sit kun mä laitan sen laukkuun GoProon, enkä mä käytä sitä. Niin se lähtee itsestään, kun se osuu se nappi siihen, että se lähtee päälle, ja se on itsestään lähtenyt päälle, niin akku on tyhjä, akku on sitten tyhjä, kun se on päällä. Tuossa kamerassa se saa sen yhteyden, mutta se ei lähde itsestään päälle, eikä se mene sillä, että sä laitat sen laukkuun, ja se koskettaa vahingossa siihen kohtaan, niin se lähti itsestään päälle. Mulla on niin käynyt sitten, että mun olisi pitänyt GoProlla jotain videoa kuvata, niin sitten mä koitan sitä. Miksi tää on ihan lämmin tää GoPro, sellainen lämmin, niin akku on tyhjentynyt. Se on se GoPron huono puoli. Se pitää aina tarkistaa, että se ei kosketa sitä nappia. Mun täytyy siihen nappikohtaan laittaa joku teippi tai joku juttu, että siihen ei pysy painaa. Mun täytyy tehdä siihen joku systeemi. Sille GoPron napille, että se ei pääse painaa sitä kohtaa siitä, kun mä en tarvii sitä yhteyttä mihinkään mihinkään kaukosäätimeen ja mihinkään kännykkään. Niin sen ympärille joku muovi tai joku, joka ei pääse painamaan sitä nappia yhtään. Ja sit kun se lähtee välillä se vilkuttaa autoa itsestäänkin, vaikka mä en kosketa sitä, niin se lähtee siltikin vilkuttaa sitä sinistä valoa. Niin se on mennyt paskaksi. GoPro ja takuuta ei oo. Tämmönen tapaus. Paska mikä paska. On se GoPro Hero 3 ollut hyvä, mutta kun akut ei kestä mitään, niin saman tien niijaa ne akut siitä.
sanotaan, että pystynkö mä edes just kuvaan 30 minuuttisen videon GoProlla, niin akku on tyhjä. Ehkä 15 minuuttia olisi maksimi, mitä pystyy kuvaan, niin akut on tyhjät. Mutta ei siitä sitten sen enempää. Mutta tämmönen tapaus. Siitä vaan hyvä, että mä saan kuvia heti suoraan puhelimeen noi kuvat tosta Nikon Coolpix V100, niin siitä saan suoraan kuvat puhelimeen, niin sit niitä saa jakaa saman tien, kun on laitettu sinne. Et jos se onnistuu, että mä menen tässä Särkänniemeen tossa 18. päivä tai 19. päivä, pitää nyt kattoo, niin jos saatais kuvia sieltä sitten saman tien puhelimeen ja sieltä sitten jaettuu kuvia. Tämmönen tapaus. Mutta sitten taas GoProsta ja muista laitteista, niin niistä ei saa kuvia. Ei saa mihinkään jaettua sieltä. Eipäs jaeta kuvia mistään. Niin, ei jaeta. Mut sitten taas siinä on se, että kun mä laitan sen suojatakakannet kiinni, niin siitä ei oikein ääni kuulu, kun se puuroutuu se ääni sinne koteloon. Mut ei tässä sen ihmeempää, että tämmönen tapaus tässä vähän jännittää. Ei ihan melkein on perhosia vatsassa tästä huomisesta pyöräilystä, mutta mä uskon, että se hyvin menee ja katsotaan sitten, että mitkä on kunto, niin mihin vedetään. Mutta kyllä se Hämeenlinna on se pääasia, että sinne mennään, mutta katsotaan sitten, että lyhennetäänkö reittiä vai mitä tehdään. Mutta sen näkee sitten. Kyllä. Että banaani ja rusinat on hyviä olla matkassa, niitä kannattaa ottaa mukaan, kun pyöräilee. Ja runsaasti nestettä. Runsaasti meikäläiselläkin on vain yksi. Jos mä lähden yhdellä tietyllä pyörällä, niin on yksi juomapullo. Jos mä lähden toisella pyörällä, on kaksi juomapulloa. Niin kumman mä sitten otan, niin se riippuu vähän siitä, että kumman mä menen. Nyt mä oon mennyt sillä, missä on yksi juomapullo. Mutta katsotaan nyt sitten, millä sitä mennään. Jep. Mutta ei tässä sen kummempaa. Katsotaan, minkälainen ilma tulossa. No lupas, ettei sada tänään. Ettei tälle niin kun perjantaista, lauantaista ja sunnuntaista ei satas. Mutta sitten taas maanantaina tulis vettää. Jep. Joo, tääkin alkaa vetelee viimeisiään. Canon Legrian FS 36 alkaa vetelee viimeisiään. Kyllä täällä nyt vielä kuvailee onneksi vähän sen, mutta tääkin vetelee viimeisiään. Kuuluu jotain naksua, jotain ihme ääntä kuuluu tästä, ja tää ei oikein ole enää kunnollisessa verossa ole tämä enää. Ja tämmöstä. Mutta ei, meikäläisellä sen sun muut on, meikäläisellä on se vielä se Samsungi, mutta mä rikoin siitä sen näytön pidikkiä, että sitten kun se näyttö halutaan saada hyvään kohtaan, että sä näet näytöstä, että mitä kuvataan, niin ei toimi. Se näytöstä meni se näytön jousi meni paskaksi. Se ei pysy, se näyttö on läppä. Näyttöläppä ei pysy kunnolla sinäkin kiinni. Se on ihan semmoinen. Mä voisin vaikka tehdä pienen demon siitä, että miten se on paska. Että miten se on paska se näytön se läppäjuttu. Kattokaas nyt. Taisi muuten kyllä hyvä kamera. Tälläkin voisi kuvailla tälläkin. Tälläkin pystyisi kuvailemaan. Näin. Katso. Nyt tälläkin pystyisi kuvailemaan tällä. Mut nyt kun mä päästän irti. Tidi! Otetaan sitä kahvia tosta nyt. Aamukahvia. Noni. Tämä.
Tää on ihan... Ei pysy, kun kuvataan, niin nyt. Tämän rikoin tästä, tämän näyttöläpän tästä, niin tämä on tämmönen. Sen pitäisi pysyä tässä. Niin kuin tässä nyt tietysti sillä kameralla, millä mä nyt kuvan, niin se pysyy näin. Ja kääntää näin, niin se pysyy tässä tämä. Mut tässä. Tää on ihan paskana tämä läppä tässä. Muuten tää toimii jonkunlaisesti tämä. Kuvataan jonkunlaista videoa tällä sitten. Kuvaa jonkunlaista videoa tämä sitten. Mut joo. Ei tässä sen kummempaa sitten ollut, niin... Joo, näihin kuviin ja näihin... Tunnelmiin tämmönen tapaus, että kameroita on kyllä, mutta pitäisi olla semmonen, mistä akku kestää ja kaikki kestäisi hyvin. Eli semmonen kamera pitäisi olla, missä akku kestää aika lailla hyvin, että voisi kuvata. Vaikka saa tässä kuvaa tunninkin putkeen ja akku ei niin ihan tunti. Kunnon hyvällä kuvanlaadulla, vaikka Full HD tai 4K. Full HD ainakin voit vetää tunnin eikä akku niin ihan. Mutta sitten kun mun on sellaiset kamerat ja akku niin ihan saman tien, jos mä menen jollain muulla laadulla. Mutta näin. Ei muuta kuin... Katsotaan miten tää... Perjantai tässä tuo tullessaan ja mä ajattelin mennä, jos se nyt onnistuu, niin koittaa tota Nicole Kulpliksiä tuolla järvessä ja ottaa sieltä valokuvia järvessä, kun sillä pystyy just ottaa valokuvia näppärästä, niin jos se ottaisi valokuvia ja vähän videoa, mitä se näyttää järvessä, niin GoProonkin mä pistin lataukseen kyllä, että jos silläkin kuvaa, mutta katsoo nyt sitten, että miten sen akku kestää. Mutta mennään eteenpäin, näillä mennään. Ja tämmöistä, mutta kyllä mä joskus, jossain mä mietin sitä, että olisiko mun pitänyt tilata itselle se GoPro 4, mutta kun siinä se on taas yli 400, maksaa sekin. Mutta katsoo nyt sitten, tai sitten tuolta, onko, eikö Sonilla olisi ollut pari sataa. Sonin action-kamerakin on pari sataa, mutta siinäkin luki, että sekin, kun riittääkö senkin akkuteho noin 70 minuuttia, melkein tunnin kuvaamiseen. Mä en ollut varma, mitä GoProsta sanottiin, mutta ei mulla sen kummempaa. Nyt täytyisi kehittää semmonen, niin kun, missä on, vaikka nyt kuvan laatu voi olla ihan ok, ja missä akku kestää, semmonen missä akku kestää. Mutta ei mulla sen kummempaa, niin katsellaan ja näkyllään, miten päivä lähtee käyntiin. Oikein hyvää viikonloppua tulossa kaikille. Kyllä se pyöräily hyvä tulee, jos nyt ei saada eikä mitään. Niin. Jonkun äitikin oli sitä mieltä tuossa eilen, että olisiko pitänyt ottaa vähän liian lyhyempi pyöräilymatka, kun sekin laskettiin tuossa, että meikäläisellä menee kello 12 asti, kun mä oon kotona. Ja sitten jos tuolla jossain skutsissa laukee fillari, niin miten sieltä kotiin pääsee? Jos juomat loppuu kesken ja kaikki loppuu kesken, niin lähden nyt sieltä. Ja sitten kun ei mulla ole vielä mitään kuulokkeitakaan, miten mä siellä menen. Ei oo musiikkikuulokkeita pyöräilyyn. Menen nyt tuo pimeässä tai tuo yksin jossakin huitsin skutsissa ja eikä oo musiikki eikä mitään. Et kun ne, mitä mä olen kattanut niitä Bluetooth-kuulokkeita, niin ne satasen maksaa vähän yli sellaiset hyvät hikisuojelut ja musiikin äänenlaatu on kohdallaan. Lähden nuostaa semmosia rimpuloita, jotka on ihan paskaa. Tai sitten vois koittaa, onko piltämässä, minkälaiset piltävän noin Bluetooth-kuulokkeet on. Jos niitä ostais sellaiset, parikymppiä maksais sellaiset, niin jos niitä testaa, niin se kattois, onko niistä mihinkään. Mutta ei tässä sen, onko niitten äänenlaatu, minkälainen äänenlaatu niissä on. Mutta ei mulla sen kummempaa, niin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä. Tähän.
Lokitkin nauraa. Vai harakka tai lokki.